Jussi Porras teki sen, mitä lähdettiin hakemaan. Talo on valmistunut nyt 2017. Me ollaan noin kuukausi asuttu tässä. Talohan on 184 neliöä huoneistoalaltaan. Tämä on 2 kerroksessa ja porrashan tähän piti saada. No me kysyttiin tarjoukset loppupeleissä 3 paikasta. Ja meillä oli oikeastaan vaatimuksena sillä, että pitäisi saada sellaiset portaat, mitkä me itse halutaan. Me hyvin tarkasti speksattiin se meidän tahtotila, että mitä me halutaan. Ja kyseltiin, ja oikeastaan kukaan muu porrastoimittaja ei pystynyt vastaamaan suoraan siihen, mitä me haluttiin. Jussi Portaalta tuli sitten suora vastaus kaikkiin niihin, että he pystyvät tekemään sen. Ensinnäkin tässä portaissa piti olla metallipinnat. Okei, metallipintoja muutkin tarjosi, mutta ei tämmöistä kapealla pinnalla olevaa. Sitten tässä portaassa oli tämä askelma. Askelmassa piti etulaita nimenomaan olla sillä, että se näyttää vahvalta tämä porras. No kaikki toiveet huomioitiin, eli porras on just sellainen, mikä speksattiin. Kaikki toiveet kuunneltiin ja kaikki toteutettiin just sillä niin kuin haluttiin. Työjälki on hyvä, oikein miellyttävää katsoa, silmä lepää kyllä aina kun siihen silmänsä asettaa. Jussi Portaasta ensimmäisenä tuli mieleen se, että siellä tosiaan kuunnellaan asiakasta ja pyritään toteuttaa se asiakkaan toiveet ja unelmat. Erityisen tyytyväinen Jussi Portaassa on ensinnäkin tähän asiakaspalveluun. Hinta ja laatusuhde on niin kuin kohdallaan. Työn laatu on viimeistelty. Sitten mikä oli erityisen mukava, niin toi 3D-kuva. Sä sait heti 3D-kuvat siitä. Kerroit vain mitä sä haluat, niin saman tien tuli 3D-kuvat siitä. Sä pystyt koneella pyörittelemään ja katsomaan, että minkälainen tämä porras oikeasti on. Se ei vielä sitonut mihinkään. Sun ei tarvitse sen mukaan vielä tilata. Ja mekin hierottiin vielä tosiaan niin kuin 3 kuvat ja sen jälkeen mä vasta tein tilauksen. Palvelu oli niin kuin erinomaista. Voin suositella.